Älä sen tähän. Jappurit. Siitä ei tulla tarvii liikkua pois. Sä ei enää. Joo. Kerää sinun. Muistin sen toskaan. Kyllä se kestää pari sekuntia, niin sit triggeraa taas vaikka olis sama ihminen. Ei triggeraa. Kyllä. Ei, jos ei liiku, niin ei triggeraa. Ei niin. Mä oon isän aika paljon seis. Mm. Oon minäkin. Minäkin oon testannut sen. Varmaan kortit sekkaan. Mä oon ollut Allurasta Allura, mut keskitytään. Jep, keskitytään. Usko puhetta.